sitten niitä haastattelijat, poliisit, ne sanoivat, että juu, auto on löytynyt. No mistä se on löytynyt? Ja paljastui, että mistä se on löytynyt, se niin tämä ei tiedä. Sitä pientä pirulua. No se oli semmoista pirulua ja sitten mä vein yhden toisen oikein kuuman auton kanssa, mikä oli. Sitä oli lehdissä perään kulkuttu ja se oli myös Jaguarin kanssa nopeasti ja liikkeen. Ja sitten vein sen Köön poliisilaitokseen. Louin siitä, että se on Köössä, niin pienempi kaupungissa. Ja vein sinne poliisilaitokseen, niin kolme parkkipaikkaa mä asun yhteen, niistä menin pois. Ihan muutama minuutin siellä sinne tuli. Poliisi katsoi, mutta mitä helvettiä, tämä on peräkoulutusta autotaan ja parkkipaikat. Se oli semmoista huumoria, että niin poliisi ei tykännyt siitä, mutta ihmiset. Oi, se on taas tehnyt jotain, mutta siellä tuli semmoinen aivan. Mutta ajattele, Matti, jos olisit vastannut Mosse, niin se olisit Mosse Markkanen. Nimenomaan. Niin, mutta tiedätkö, mitä mä tein sitten, kun me lähdettiin Mikon kanssa, mentiin silloin 80 Ruotsiin. Ja siellä me mentiin sinne rajan yli semmoinen Volvolla, mikä me olin vienyt Keski-Suomesta. Se oli kanssa peräkuulutettu auto, mä ajattelin sillä rajan yli Ruotsin. Silloin mä sanoin, että rajat ovat hermeettisesti suljettu. Mä sanoin Mikolle, että katsohan, otahan se haulikko sieltä. Katsotaan se hermeettisiä vai ei. Ja mä olin yli sieltä ja ei mitään. Ja sitten nähtiin Tyskenin paikka, parisataa kilometriä Ruotsia. Ja siellä sopettiin, että mä se auto sitten ajoin sivutielle. Ja potkasin sitä kylkeä, se nyt on perkele, tästä lähtien minun nimi on Lanamarkka. Se oli sellainen vitsiläinen. Sitten sieltä otettiin toinen auto, me kiipesin sitten taloon sisään.